Hei vaan. Nyt pitäisi sitten tehdä top 20 ulkomallista. Käsittäen mainstreamit ja marginaalilevyt. Elikkä nyt lähdetään sitten sille linjalle. Niin, hommahan on ollut helvetin tiukka. Siis itse asiassa aika tosi vittumainen. Mutta kun on tehtävä, niin on tehtävä ja luvattu on, niin tehdään. Mutta siis, no. Numero 20 on Circles of Hell. Ja löysin tämän bändin eilen kuuntelin tämän ja totesin, että tämä on tämän vuoden levyistä niin numero 20, erittäin kova. Tätä nyt voisi sanoa marginaalilevyksi sanoa, että tämä on Circles of Hell ja onko tämä oma tuotantolevy. Julkaistu 27. Onko tämä vakakuu, onko marras. Mutta joka tapauksessa niin on muuten perkeleen kova levy. Siis ihan saatanan kova levy. Ja mulle tuli heti mieleen tästä Monikin bändi, mutta ehdottomasti numero 20. Ei ole tässä nyt näyttää originaaliversioita, tai siis fyysistä versiota mistään, mutta yllättävän kovaa. Niin kuin, että jos kuunnellut tänäkin vuonna yli 100 levyjä ja nousee niin kuin meikäläisenkin listalla, niin top 20 niin pitää olla perkeleen kova. Joo, mutta se on siinä. Circles of Hell oli se ensimmäinen siinä top 20, numerolla 20. No, 19 minä pähkäilin pitkään. Sitä mietin taas, että kun nyt on tää on ulkomailla, sit jos olisi kotimaassa, niin se olisi vähän vaikeampi sit ajatella, koska kotimaisista nyt ei välttämättä niin paljon ole, mutta niin kuin 19, niin. Mitä se nyt sanois, tämäkin on ihan saatanan vaikea ollut tämä laittaa järjestykseen, koska kun se on niin kuin, no se on Ice Nice Kills ja levyn on Welcome to Horrorwood, The Silver Scream 2. Erittäin, tämäkin löytyi muuten vasta niin kuin tässä ihan viimeisinä päivinä. Mitäs me tätä nyt kuvailisin tätä bändiä? Siis metalcore, heavy metal, symphonic. On tehnyt useamman levyn. Bostonista, Massachusettsista kotosi oleva metalcore, heavy metal, symphonic metal, post-hardcore, ska-punkki. Ja en ole ennen kuullut mokomaa levyä, mutta täytyy sanoa, että on kyllä erittäin mielenkiintoinen tapaus tämäkin. Varsinkin tuo Welcome to Horrorwood. Niin semmoinen... Miten sinä nyt sanois? American Psycho on ihan saatanan kova biisi. Ja Chills Play ja tälleen. Niin kyllä ehdottomasti niin nousee 19. Nämä on nämä meikäläisen levyt vähän tämmösiä erikoisempia. Nämä ulkomaalaiset varsinkin, mutta niin kai se sitten on, että Sitten mä rupesin pähkäilemään, että 18, että mikä se sitten olisi. Eihän sitäkään tarvitsisi tietysti pahemmin pähkäillä, kuin jos on niin saatanasti kuunnellut kaikkea mahdollista. Niin kyllä mä nostan sitten 18 on Kiki Pricen Sermons of Sinner.
Raasti, siis tota, Kiki tota, tehnyt tämän ja tota, huomattavasti niin kuin power metal, heavy metallista, niin Incarnationi, Hellfire Thunderbolti, Sermons of Sinner itsessään, Skertot, Elo, Yde, Diablo, tätä me en ole kerinnut arvostella, mutta esimerkiksi Rotter of the Door Road, niin kyllä tämä niin kuin, tämä on niin kuin listalla 18 ehdottomasti. Tosi tanakkaa heavy metallia. Ja Kiki Price on niinku, siinä oli muistaakseni tota, no en nyt muista tarkkaan, onko siinä sama laulaja, mikä oli niinku Priceissa joskus aikoinaan. Tota, en ihan tarkkaan muista, mutta helvetin tanakkaa. Hyvin paljon Judas Pricein tapasta meininkiä ja löytyy semmoista heavy metallin syvintä olemusta tästäkin, tästä levystä ehdottomasti löytyy sitä. Ja sitten mennään eteenpäin. Sitten 17 on tota, se vähän kun tässä näitä on ihan saatanasti tuli näitä levyjä, niin tota, ehdottomasti se on tuo 17kin, niin se pitää olla semmoinen sykähdyttävä hyvä levy, niin ehkä se sitten tota, niin kallistuu tähän Accept to Mean to Die levy. Ei nyt Acceptin parasta levymahdollisuutta, mutta tota, erittäin menevää heavy metallia, Zombie Apocalypse ja Two Men to Die ja Overnight Sensation ja The Undertaker, ehkä paras Suck to Be You ja The Best on the Come ja ehdottomasti niin kuin, ja Samson Andelia. Tota niin, Accepti on aina toimiva kokonaisuus. Ja varsinkin tälläkin listalla niin 17 niin pitää olla helvetin hyvä, että sille pääsee tota. Ja sitten kun näitä pitäisi miettiä, että ne ei saa olla markkinoilla, ja tuohon ei tuo 20, hän ei ollut markkinoilla, tai siis semmoinen, mikä monet tietäisi. Ja 16 on sitten on. Tämä on niin helvetin vaikea tämä homma tehdä, koska tota, näitä on ihan vitusti tullut näitä levyjä, mutta sitten kun on päätöksiä vaan matkittava tehdä, niin, tota, kyllä se varmasti on tuo sitten tuo Hetkonen 16. Niin vaikea sitten pitää ihan miettiä ihan tosissaan tätä hommaa, että mikä se on, mikä se sitten on. Kun siihen oli kaksi, mulla oli vaihtoehtoa siihen, mutta jos mie nyt tähän heitän, niin Tyrfin Vanagander, ruotsalaista Viking Black Metallia numerolla 16, ja eikäs niin kuin sanottanko, että ei ole pettänyt koskaan, eikä tälläkään kerralla. Itse asiassa oli yllättävän hyvä, siis helvetin hyvä levy. Dob dem in Eld ja Röter. Tietysti kun täällä ollaan ruotsiksi, niin tämähän on vähän Jördek Faaretti, mutta kyllä tämä niin kuin, ehdottomasti niin tähän top 20 ulkomaallista nousi. Tyrfini. Erittäin vanha viikin black metal bändi. Soittaa semmoista todella hyvää kamaa. 15, no se nyt alkaa olla jo sitten jo helpompi huomattavasti. Siihen jo oli tota. Siihen minä nostan tota niin sellaisen kun
Evile. Englantilainen, miten sitten sanoisi, thrash metallia soittava bändi Evile Hell Unsleadet. Ja siis erittäin kova, siis erittäin kova ja hyvä levy. Esimerkiksi Core, Feet, Brian Possum ja War of the Addiction ja Disorder ja The Ding ja Zombie Apocalypse, niin tää on niinku ihan helvetin kovaa kamaa, jos tykkää thrash metallista, niin tämä kyllä ehkä on sitten semmoinen, mikä niinku toimii todellakin. Ja siis semmoinen oikein hyvä on levy tuo Evile. Sitten sen jälkeen varmaan numero 14, niin siinä nyt ei pitäisi olla enää paljon ihmettelisi. Kyllä me nostan siihen 14, niin karkkas Torn Arteriers. Jollekinhan tämä voisi olla listalla top 10 jopa. Helvetin kovaa Dead Grind metallia. Ja eipä tarvi varmaan karkkasta paljon esitellä kellekään, että kyseessähän on klassikko kama. Ehdottomasti sanoisinko, että yksi parhaimpia tommosia Dead Grindcore metallia, mitä löytyi 90-luvulla. Mutta sitten tuo top 13 on sitten, siihen löytyi yllätys, siihen nousi Funeral Mist, Deform. Pakkohan se on helvetin kova levy tuo Funeral Mist, ei sille voi mitään. Siis kuunnellut sen varmaan pari kertaa läpi ja totesin vaan, että se on ihan vitun kova levy tuo Funeral Mist. Että kyllä se on pakko nostaa tuohon listalle. Eka oli, että se ei nyt pääse, koska tässä on kaikki genret. Mutta kyllä se on nostettava. No sitten ehkä 12 on meikäläisen levyltä niin semmoinen erikoinen juttu, koska meikäläinen ei Dream Theateri ole ikinä tykännyt kuunnella. Vaan nyt jotenkin tämä olisi voinut nousta mulla vaikka kymppiin mutta nyt kuitenkin mie jätin sen ja se jäi tähän 12, mutta esimerkiksi tämä Aviv from the top the world on niin kuin ensimmäinen kerta, kun meikäläinen on Dream Theaterin niin levyn kuunnellut kokonaan, eikä koskaan. Niin tuo The Alien ei niinkään, mutta tuo Answer the Call, ehkä Proge Metalli on iskenyt nyt meikäläisen sydämeen jotenkin. Dream Theater on numero 12. Se on, sanotaanko, että se on perkeleen hyvä. Mutta en osaa sanoa, mutta se on perkeleen hyvä. No, sitten mennään numero 11. 11. No, se on tietenkin Dee Snider, Leave Oscar. No, tämä Twister Sisteri heppuhan jokainen pitäisi tietää. Tässä nyt on niinku heavy metallia parhaimmillaan. Varsinkin biisi I Go to Rock Again, Before I Go Open Season, Rhyme for You Live on ihan pitu hyvä biisi. The Recording, The Stand, oikeastaan koko levy on ihan helvetin hyvä. Että se on numerolla 11. No, numerolla 10 on sitten jo alkaa helpottamaan tämä listan tekeminen huomattavasti, kun tästä nyt katsoo niin kuin, se on kymppi on A Dream Wilderness ja bändin nimi on Aebha Nemer.
kyllä, A Dream of the Wilderness ja A.F. Harner. Mm. Taitaa olla ranskalainen bändi kyseessä. Ja tuota, semmosia biisiä niinku Stinder ja Panta Rail ja Volition ja Le Radeu de la Meduse. Niin tota, kyllä ihan saatanan kova levy, Land of Hope. Ehkä ei niin kova kuin edellinen, mutta ehdottomasti top 10 nyt ollut pyörittän. Ja siihen se jää. Ja siihen top 10 se pääsi. No sitten tota, mennään eteenpäin. No sitten on pakko nostaa ehkä jo tota Arspire Blind de Future on 9. Kyseessä on teknikaalista brutal death metallia. Sanoisinko, että vähän koreen tapasta. Semmoista tykitystä, että oksat pois Kanadasta. Drone the Corpse Aviator ja Appadon Toleaner on ehkä. Ja Bleed of Future, Train of Incarnation. Tässä nyt on semmoista tykitystä, että huhhu. Nousi ehdottomasti listalle. Siis mulla pitäisi tehdä varmaan vielä EP-juttu. Tässä nyt on tää ulkomaan systeemi. Tässä on tosissaan vähän tunnetut ja ei tunnetut. Ja sit mennään numero 8. Numero 8 on Stormkeep. Kyllä. Stormkeep on numero 8. Tämä Stormkeep on varmaan aika monelle niin sanoisinko uutuus. Kyseessä on amerikkalainen bändi. Tyyli, musiikkityyli on, no se nyt on aika varmasti, aika selvästikin Stormkeep soittaa tämmöstä black metallia tyylin Emperor 90-luku. Sitä se on. Ihan saatanan kova levy. Ehkä tota yllättävin levy, mikä niinku mulle on tänä vuonna niin kovissu yllätyksenä, niin on tämä Stormkeep. Tosissaan Denveristä, Coloradosta lähtisi oleva bändi. Saatanan kova on tämä Tales of the Overtime, Iconic Excellent. Siis aivan tajuttoman hyvä levy. Jos tykkää Emperorista, niin tykkää Stormkeepista. Siinä 9. Sitten mennään 8. 8. Niin. Nyt alkaa olla jo sen verran kovaa kamaa, että pitää ihan miettiä, että mikä se nyt on. Mutta kyllä se varmasti 8 sitten on tota toi 1914 Wherever We Are and the Weapon Smith. Mietin eka, että nostako ollenkaan, mutta siis on saatanan kova doom death metal bändi, black metalli soittamassa, ukrainalainen. Erittäin kova levy, sanoisinko, että tämäkin on niinku yllättävän nostanut niinku meikäläisen listolle, että pääsi ees. Tai siis, että löysin tämän ees. Esimerkiksi War In on helvetin kova biisi, Pillar of the Fire, Surussa Battle Messianes, Don't Read on the Me, perkeleen kovia biisiä, War Out viimeinen ja The Green Wilds of the France, No Man's Land, Erin Wonglet Songs. Midgott, Für König und Wanderland. Siis joo. Black Death Metallia tyyliin. Niin. Juu, ja tota, eilen oli sit nyt mikä nousi, onko tää nyt mulla 7 nyt jo. Joo, nyt tulee 7, niin siihen nousee semmonen bändi, kun. Nyt pitää ihan. Se nimi oli niin satana outo, niin pitää nyt ihan tota luntata, kun en laittanut mihinkään lapulle näitä systeemiä, niin tota
niin, niin. No, sitten tota Overmod. Overmod on seuraava. Ruotsalainen black metal bandi. Siis ihan saatanan kova tämäkin. Onko se nyt Eskava kutonen? Jompikumpi se on, mihinkä minä nyt sen nostan. Onko se kutonen vai se Eska? On se taittaa se Eska. Niin Overmod joka tapauksessa on tämä, tämä lövybändi. Ruotsalainen black metal. Black metal. Obermort ja Mysteriums Incognitins. On tehnyt useamman levyn tuota. Biiseistä nyt voisin siis sanoa ihan suoraan, kun eilen kuuntelin Mysterium Incognitins itsessään ja Arterio Unternian Terina on ihan vitun hyvä biisi ja Lojar Totto Belial on ihan saatanan hyvä. Kokonaisuudessa on ihan vitun hyvä levy. Esimerkiksi kun se Piaston on se, nyt jo 7, sanotaan nyt 7, mä nyt on sitten 6 seuraava. Niin, no sillä nyt vitun kaveria, kun nyt tässä nyt hyppäsi. Mutta joka tapauksessa ihan vitun kova levy. Ihan saatanan kova levy. Nyt on sitten 6. No se nyt voisi ottaa ihan suoraan, sen voisi sanoa, että se on toi Exodus Persona non Granda. Ihan saatanan kova Exodus, ei ole ikinä kuutellut mitenkään hirveän kovasti, mutta kyllä nyt tämä Persona non Granda on pakko niin nostaa tuohon 6. Ensinnäkin biisi Sleeping of the Madness, ihan saatanan kova thrash metallia, Glimpainti, Antiseent, Wired of Division, rivetämättö, siis puhuttanut thrash metallista, loistava albumi, siis nousee ehdottomasti. Ja nyt sitten on numero 5. Nyt alkaa jo helpottamaan, koska huomattavasti helpompaa nyt valita. Numero 5 on Volbeat, Servant of the Mind. Taas ei pettänyt tämä kellävy, eikä pettänyt oikeastaan kertoakaan. Itselläni niin kuin on se Volbeat on aina toiminut ja toimii edelleen. Silleen, jos niin kuin sanotaan, niin aika sitä vanhaa tyyliä, mutta siis oikeastaan niin kuin Southern Blues ja The Devil Reigns All, Say No More, Things, Descent, Darkens, Fleer, Step in the Blind, Becoming, Midlight, Return to the Known, Domino. Erittäin semmoinen tyypillistä Volbeatia. Kyllä te tiedätte, kuka Volbeatia on kuunnellut ehdottomasti. Kama mikä toimii. No, ja sitten varmaan yllättävää, mutta top 4 on Iron Maiden Senjutsu. Miksi Iron Maiden ei ole noussut top 3 tai ensinnäkin se ei ollut niin kuin ykkönen? Paljon mietin tätä, mutta siis koska siis dikkaan kyllä, en ole niin kuin fanaattinen fani, mutta siis dikkaan. Varsinkin se Senjutsu on ihan vitun hyvä levy. The Writing of the Wall on ihan saatana hyvä biisi. Puhumattakaan Days of the Future Vastasta tai The Time Machineista. Taattua heavy metalli Iron Maidenilta toimii nyt meikäläisille, toimii pitkästä aikaa vielä paremmin kuin yleensä. Ja kyllä nostin sen tuohon. No sitten top 3 ollaan nyt, niin top 3 niin oli niin saatanan vaikeaksi meni, että piti miettiä. Kyllä se varmaan, se on Black Label Society, uusin levy, ehdottomasti niin Black Label Society on meikäläisen yksi
lempibändiä. Niin, niin. Ei nyt sen takia kuitenkaan, mutta sen takia, kun se vaan toimii mulle. Se, ei, se on niin kuin aina ollut. Ja varsinkin tämä Doom Dref Inc. Set You Free, loistava biisi, Destroy and the Conquer, You Made Me Want to Live, loistavaa, puhumatkin Borrower and the Day tai End of Days, Ruins, Forsaken, Love, Rain, Down, Gospel of Lies, Shelter Me, Cater Miles, Sing, Warwell, Ballad, siis aivan niin kuin uskomattoman loistavaa musiikkia. Ei vaan yksinkertaisesti voi olla. Siinä on top 3 ulkomaiset listalta ihan ehdottomasti. Sitten 2 jäljellä. Kyllä. Takerent, Peter Backrantin Hypocrisy Worship. Kuuntelin sen ensimmäisen kerran ja tykkäsin jo nuorempana ihan vitusti kaikista näiden levyistä. Ja silleen ei ole ikinä niin kuin, että huhhuh, että onpas levy. Mutta nyt niin kuin, siis aivan uskomaton suoritus niin kuin, tälle vuosikymmenelle. Forship, Chemical Warfare, Green Bastards, Dead World, Where Are the Walking Dead, Brotherhood of the Serpent, Children of the Train, Another Day, The Will Arrive, Walk the Netti, Goods and Underground. Lähestulkoon aivan täydellinen levy, aivan uskomaton levy. En vaan voi vittu sanoa kuin, että ei. Huhhuh. Mutta siis siinä kun se meni aivan tiukille, tästähän jäi listalta pois, kun miettii, niin tästä jää pois niin kuin, tästä jäi niin kuin, pois Halloween, jäi esimerkiksi pois. Se olisi voinut olla siinä, mutta se oli kiikun kaa, kun mietin jo siinä, että Halloween ehdottomasti nimittäin iski semmoisen levyn tänä vuonna, että huhhu. Halloween jäi pois ja muutama muu, mutta ykkönen ansaitusti on. Great Lovefield, Existence of Butile. Aivan uskomaton levy. Mä oon kuunnellut tämän tänä vuonna valehtelematta on kuunnellut tämän levyn 12 kertaa. Miksi tämä? Sen takia, että on aina tykännyt Wiltistä. Onko Wilt? Ei se nyt mitään ylitsepääsemättömän hyvää tai siis niinku itse päätänyt, niin kuin maailman kaikki on paras, mutta kyllä se kuuluu niin kuin helvetin kovin. Tämä löy niin kuin The Five of the World on Your Shoulder. Ei se niinkään niin kova biisi, mutta Exitien Terror tai Necromantic Fantasias, Growling in the Chaos tai Here Comes and Gantle, Black Smoke Curling from the Lips War, Huhhuh, Discourse Between Ant-Man and His Soul tai The Dying in Embers, puhumattakaan Assess Morality, Humanitaires, Nuture and Rose, Suffering of Dominion, Who's Dark in Sable, ja Sister of Mist, Unslent Heleon. Huhhuh. Miksi tämä ykkönen? No, sen takia, kun se on pyörinyt ihan helvetisti. Tästä tulee mieleen ihan ihan älyttömästi tästä levystä tulee mieleen. Tässä on jopa Duskirk Embrasen tapaisia mielikuvia. Sitten esimerkiksi Rueltatu Beastistä, Midiani. Mutta niin kuin, jos heittämällä tämä mennään, niin kuin, jos mietit tämän Filtin levyjä, niin tämä mennään heittämällä top 5. Ihan heittämällä. Niin uskomaton levykonsepti tämä on ja niin kuin itselleni niin kuin
semmoinen kovin levy, vaikka tässä on tullut niin saatanasti kuunneltu kaikkien mahdollista. Ja siis Mineral Mistit ja tämmöiset black metalin puolen levy, tai niinku levy, mutta sit niinku bändejä, jotka niinku ei pitäisi olla listalla, mutta ei ole. Mutta minä en laske niinku EP:t, minä ja singlet minä täysin niinku tässä ohitin. Mutta esimerkiksi Rake of the Light, Reception 20, toi on ihan vittu hyvä levy. Sitten niinku tuo Kevin Dowsettin Snookless ja The Butsle ja Blind Guardianin The Leper Us From Evil, no sekin sinkku, no Us Line the Dyingin Saved by Vire, se ei ehkä olisi pitänyt olla listalla. Una Nimatetin Victor of Blood in Blood on erittäin kuuluu, jos on top 20 jälkeen, niin siitä eteenpäin kuuluu ehdottomasti listalle. Opera Diabolis, Diabolicus, Dead on the Pale Horse, hyvin paljon intomainen, King Diamondin tapainen, olisi kuulunut listalle kyllä ehkä, mutta nyt jäi. Rhapsody of Fire, Glory of Salvation jäi pois. Mutta näitä on niin saatanasti, olisi pitänyt tehdä ehkä black metallille, death metallille, thrash metallille, kaikille oma juttusa, mutta minä nyt tämän jätän tähän. Tässäpä tämä nyt oli ja palaamme asiaan seuraavaksi sitten top 20 kotimaiset levyt. Jep.